jos esimerkiksi Raimo Metsäheimoisen, just noista töistä sanonut, mutta sanoi, että se on Suomen paras henkilökuvien maalari. Se on semmoinen oululaislähtöinen Ookke Mattas, joka sitten elämässä loppuvaiheet asui Helsingissä. Täällä toisella puolella on Aatami, Eeva ja Käärme. Mä ajattelin, että kysyä siellä, ne ei juttu, että aina kun Kalevahan piti näyttelyitä melko paljon, varsinkin 80-luvulla ja jonkun verran vielä 90-luvullakin, niin tämä kulki monessa näyttelyssä mukana, puhuttiin pohjoissuomalaisesta taiteesta. Siitä huolimatta, että se on kaikkea muuta kuin pohjoissuomalaisen taiteilijan tekemä, tämä on Väinö Aaltosen veistos. Ja tämä on itse asiassa tämä on yksityiskohta Tampereen vanhan kirjastotalon edessä olevasta sitä runotar-seppelöi runoilijan, eli Aleksis Kiven, että se on ikään kuin Aleksis Kiven patsas, että tässä se seppelikin näkyy. Niin tämä on itse asiassa Aleksis Kivelle tehty patsas Tampereelle. Ja tämä on yksityiskohta siitä. Ja Väinö Aaltosen poika Matti Aaltonen oli Oulussa arkkitehtuuriosastolla proffana. Ja hän sitten löi kipsi tästä Kalevalle. Ja Kaleva valatti tämän pronssin ja lahjoitti sen kipsin taidemuseoon. Ja tämä on meille ja pohjoissuomalaisesti tärkeä oikeastaan siksi, että tämä Aleksis Kiven malli on pohjoissuomalainen runoilija. Niin se on Aaro Hellakoski ja hänhän on niinku, tuollahan on tuolla Jumprun seinässä on se Laatta Hellakoski, on asunut siinä talossa. Ja näillähän tämä ei ole mikään ihme, että Hellakoski oli sen mallina, se käytti sitä Aaltonen aika useinkin. Ja koko Hellakosken perhettä, koska nämä oli niinku naimisissa niin, että Väinö Aaltosen sisar Lempi oli Hellakosken vaimo. Ja se koko Hellakosken perhe sitten joutui aina silloin täällä olemaan mallina. Että esimerkiksi se eduskuntatalossa, se mitä aina näkyy, se kuva se äiti lapsensa kanssa siellä takana, niin se on Lempi. Lempi pitää lastasodissa, eli Hellakosken vaimo ja Aaltosen sisar. Että tämä oli se syy, minkä vuoksi, varsinkin kun jonnekin Raaheseudulle vietiin näyttelyä, niin se Pyhäjoki on sitä mieltä, että heidän taiteilijahan tämä ja runoilija tämä Hellakoski on. Että sitä piti aina sitten siellä se on jokin erityismerkityksessä. Tämä menee vastapäivään suunnittelullista syistä. Ja tämä on Niilo Hyttisen edesmenneen hienon puolakalais-oululaisen vasta, kun sellainen virili mies painelee naisten perään. Ja sitten kun tämä oli 16 vuotta myöhemmin, ihan selvästi. Musta se on aivan hurjaa, kun mä näin tämän yhtäkkiä Kiilan näyttelyssä Helsingin taidehallissa. Mitäs meidän Kuuhulmalle on tapahtunut? Huomaatte, kuinka se on 16 vuodessa jotenkin tämä mies väsähtänyt ja rälsistä ihan häipyy pois. Ja se oli Niilo Hyttisen oma tarina ja hän teki paljon niitä sitten siinä loppuvaiheessa, kun hänellä oli neurologinen sairaus, jonka hän tiesi, että se on hänellä ja se sitten hänen voimansa vei, että hän joutui lopettaa työteon, mutta sillä vaiheessa, kun hän tiesi tämän kohtalonsa, niin nämä teokset olivat sitä aikaa. Että tuohon aikaan kaupunki oli kiinnostunut hankkimaan ja kaupungissa ei ollut kuvataidelautakuntaa, vaan oli kuvataidetoimikunta, jolla oli päätäntävaltaa ja kuvataidetoimikunta halusi ehdotti tätä, mutta kaupunginhallitus päätti aina. Ja sitten se oli kaupunginhallituksella esillä sitten tämä. Ja siellä oli sitten joku kaupunginhallituksen jäsen tullut siihen tulokseen, että tarpeeksi hieno, että se pantiin pöydälle siellä sitten. Ja Niilo Hyttinen tykkäsi sitä aika tavalla huonoa, että se ei kelvannutkaan sillä lailla ihan niin kuin hän oli olettanut. Ja hän möi sen Kalevalle. Ja se oli tuolla Aaro Korkeakiveen huoneessa, me mennään tuonne yläkertaan, että näette ainakin missä se huone oli. On. Niin se tuli sitten hänen ystävänsä kaupunginhallituksen jäsen Martti Ursiin, josta sitten myöhemmin kyllä tuli täälläkin toimitusjohtaja.
Martti usein näki tuon työn ja sanoi, että miten se täällä on, kun se on meillä, siis kaupungin hallituksessa pöydällä. Ja Aro Korkeakivi sanoi, että meillä se on seinällä. Ja siitä lähti, ja se sitten on täällä ollut seinällä. Ja näin ne kulkee. Ja siitä on siis tästä teemasta on niin kuin paljon muunnelmia. Ja tämä paluu, niin kun katsotte sitä, niin se oli tämmöinen Kittilän taiteilija, joka palaa kylmään kämppäänsä. Että sitä voi ajatella, tai hänen kaltaisensa henki. Tuolla sisällä on kylmä. Sen palaajan hengitys huuluu lunta maassa. Jos katsoo tuosta sitten läpi tuosta ikkunasta tai ovestakaan auki, niin siellä on kesä. Sisällä on kylmä, mutta tämä palaa tähän. Sitten se odottaa, se on edelleen kylmää, lunta sataa ja kesä jatkuu ulkona. Hengitys höyryä. Lähtö. Siellä se makaa, ikkunat on rikki, kaikkialla on jääpulkoja eikä hengitys höyryä. Ja hän niin kuin toisti tätä, ja itse asiassa hän niin kuin kertoi sen oman kohtalonsa. Hän itse asiassa siellä Getsemanessa, hän se keuhkokuumeeseensa sitten kuoli, alettui. Ja se on jotenkin semmoinen, että hän itse asiassa niin jo sitä pohjusti sitä myyttiä, taiteilijan myyttiä. Ja 70-luvun alussa jo Palsa teki esimerkiksi Kaleman kulttuuriosastoon sarjakuvia jonkin verran. Ja se oli vaan sellainen asia, että ei sitä ihmiset ymmärtänyt sillä, että kas tässäpä Palsa, niin jos ne olisi nyt ne kuvaa sarjakuvansa. Taha, Palsa. Katsokaa, ennestäkään siinä on mitään. Palsa oli sellainen joku jossakin Kittilästä, kuka ei tuntenut.